suurin osa meille tulevista hoidettavista on niska, hartio, selkä, olkapään kiputilat, jotka on niin kuin yleensä staattisista jännityksistä johtuvia ongelmia ja kiputiloja ja toimintahäiriöitä. Niin niiden rentoutumisessa niin tämä värinäterapia auttaa kyllä erittäin hyvin. Ja se parantaa verenkiertoa, jonka seurauksena nämä elimistön parantavat ominaisuudet lisääntyy. Eli tämän verenkierron lisääntymisen kautta elimistö saa happea ja ravintoaineita. Ja sitten myöskin, jos elimistössä on jotain ongelmia tai niitä häiriöitä, niin silloin tämän parantuneen aineenvaihdunnan verenkierron kautta niin paraneminen nopeutuu. Eräskin kaveri tuli selkävinossa hoitoon ja tehtiin värinäterapiaa hänelle ja saatiin rentoutettua niin paljon sitä selkää, että hänellä kivut väheni ja hänen toimintakyky palautui tosi nopeasti. Tätä voidaan jatkaa sillä tavalla kotona. Jos on kotona tämmöinen laite, niin sillä voidaan tehdä hoitoja sitten riippumatta siitä. Ei tarvitse käydä terapiassa, vaan sitä voidaan tehdä sitten ihan kotioloissakin. Että se on siinä mielessä helppokäyttöinen ja hyvä. Ja tällä hetkellähän hyvin paljon meillä on tuki- ja liikuntaelimistösairauksia ja vaivoja, niin tämä auttaa lihasjännityksiä rentouttavalla tavalla ja sitten myöskin siitä aiheutuvien kivujen vähenemiseen. Kivun hoitona ja tämän lihasten rentoutumisen vaikutus on tosi hyvä tällä värinäterapialla.